Kiva, kun olet jälleen tällä kanavalla. Kanavalla, joka kertoo sinulle laajasti suomalaisesta liikunnasta. Ja tällä kertaa lähdenkin sitten kuulostelemaan, mitä miettivät eduskuntaryhmien puheenjohtajat Antti Lindtman ja Leena Meri suomalaisten liikunnasta. Lähdepä sinäkin mukaan. Kansanedustajat ja eduskunnassa yleensäkään ei liikunta ole tärkeä asia. Ja mitä sä näet? Onko niin, että liikunta ei oikeastaan kosketa kansanedustajia? No kyllä se koskettaa. Liikunta koskettaa meitä kaikkia. Ja toivon, että se koskettaa yhä useampaa suomalaista, koska nythän tässä on viime vuosina puhuttu paljon näistä sosiaali- ja terveyspalveluista. Eli ollaan oltu enemmän siellä korjaavan palvelun puolella. Nykyisin puhutaan nuorten liikkumattomuudesta. Liikkuvatko mielestäsi nuoret riittävästi? No varmaankaan ei, että jokaisen meidän pitäisi liikkua enemmän. Että se on ihan totta, kun tuossa aikaisemmin puhuit siitä, että ei näistä poliitikolta paljon kysellä liikunnasta, niin en kyllä muista yhtäkään esimerkiksi vaalikonekysymystä liikunnasta. Ja liikkumattomuus ja istuminen, niin se on kyllä tappavaa. Olettaisiin näin, ei ole dataa kyllä tietää, mutta tämmöistä puhutaan, että ihmiset liikkuu jatkuvasti liian vähän. No, tässä oli liikuntapoliittinen ohjelma, selonteko oli eduskunnassa ja kyllä on siitä nähty, että liikuntavaje ja erityisesti siitä seuraavat kustannukset yhteiskunnalle, niin siellä on kasvussa. Eli voi sanoa, että liikkumista pitäisi sekä koko väestö, mutta tietysti erityisesti aikuisväestön keskuudessa lisätä. Nuoret on tietysti sillä tavalla tärkeää, että tärkeässä roolissa, että ne liikuntatottumukset usein opitaan nuorena ja sen takia tavallaan myös tämä koululiikunnan, ja ei ainoastaan koululiikunnan, vaan liikunnan tuominen koulu laajemmin, josta on ollut hyviä hankkeita, niin on pitää olla yksi painopistealue. Entä liikkuvatko aikuiset riittävästi, jos lapset ei liiku riittävästi? No se varmaan riippuu yksilöistä, että toiset voi liikkua vähän liikaakin, että on olemassa semmoisiakin ihmisiä, jotka eivät voi olla, jos eivät koko aika liiku ja rasittavat itseään liikaa, mutta sitten on myös ihmisiä, jotka liikkuvat liian vähän ja istumatyö tietysti yksi tekee sen ja käytämme hissejä, että voisi käyttää rappusia, että eduskunnassakin yritän aina rappusia käyttää tarvittaessa, että se on erittäin merkittävä asia, että pitäisi pitää itsensä hyvässä kunnossa, että jaksaa mahdollisimman pitkään. Ainahan voi tulla joku sairaus tietenkin noin muuten, mutta että liikunta kuitenkin edesauttaa stressin hallintaa ja hyvää mieltä ja ulkoilu taas ihan samoin, että monenlaiset liikuntalajit ja hyötyliikunta tietysti. Muutama vuosi sitten puhuttiin, että Suomesta tulee maailman liikkuvin kansa. Mikä meni pieleen? Se on hyvä kysymys. Että se oli kunnianhimoinen strategia, mutta sillä polulla niin ei olla päästy tarpeeksi eteenpäin. Se on varmaan asia, joka pitää käydä huolella läpi. Että siinä on sekä valtio että kunnat tärkeässä roolissa. Kyllä ennen kaikkea on kysymys siitä, että miten me saadaan entistä isompi osa, vaikka vain vähän liikkumaan, koska liikunnan tuomat terveyshyödyt, ne alkaa jo hyvin pienestäkin liikuntamäärästä. Puhutaan tietysti ihan kuntoliikunnasta, liikuntapaikoista, jotka on tärkeitä, sinne tarvittavista investoinneista, kuntien päätöksistä, mutta myös sitten arkiliikunta, johon pystytään vaikuttamaan vaikkapa yhdyskuntasuunnittelu, kaupunkisuunnittelulla ja sitten tietysti työpaikalla tapahtuvalla hyvinvointitoiminnalla. No ei sille varmaan ole riittävästi tehty sille asialle, että koulussa pitäisi enemmän harjoittaa liikuntaa ja olla enemmän semmoisia niin kuin yhteisöllisiä liikuntamuotoja, joihin olisi helppo itse kunkin mennä. Meillä esimerkiksi siinä meidän lähellä omakotitalolla Hyvinkäällä, niin huomaan, että siellä on nurmikolla usein iltaisin keppijumppaa ja se on aika semmoinen helppo tapa siitä ihmisten lähteä siitä kodista ja katsoa, että hei, mä voisin itsekin lähteä tuonne. Ei varmasti ole tarpeeksi panostettu asiaa ja muistutettu ihmisiä siitä liikunnan tärkeydestä. Suomalainen oikeastaan työelämä vaatii yhä enemmän. Puhutaan tehokkuudesta. Kuitenkin moni on huonossa kunnossa fyysisesti. Mitä voitaisiin tehdä, että suomalaiset saataisiin harrastamaan enemmän liikuntaa sitten? No tietysti nämä työpaikat on keskeinen väline, että siihen pitää saada työnantajat mukaan ja huolehtimaan työntekijöiden työhyvinvoinnista ja ennen kaikkea sitten ennaltaehkäisestä liikunnasta. Se on tietysti yksi tärkeä keino. Toinen on tietysti se, että meillä on riittävän matalan kynnyksen mahdollisuus harrastaa, erilaiset puitteet on kunnossa niin kuntoliikunnalle kuin sitten seuraajakilpaliikunnallekin. Ja sitten kyllä, niin kuin sanottu, niin
tavat opitaan sieltä nuorena, eli ne, se polvi, joka on vielä koulussa, niin huomenna se on jo työelämässä. Ja sen takia ne kiinnepisteet, joissa me tavoitetaan iso osa väestöstä, on tosi tärkeitä ja niitä ei saa hukata. No tietysti sitten pitäisi olla paljon helppoja vuoroja ja maksuttomuuttakin voisi kokeilla ilmaisia vuoroja uimahallille, kaupungin kuntosaleille. Ja sitten tietysti liikuntareitit on hyvä pitää hyvässä kunnossa, että ihan kävelykin on erittäin hyvää liikuntaa. Moni nykyinen keski-ikäinen ei tule saavuttamaan nykyistä eläkeikää, vaan jää ennenaikaiselle sairaseläkkeelle. Tulisiko keskittyä enemmänkin ihmisten liikunnallisemiseen kuin eläkeikien nostoon? No varmasti näin, että tärkeämpähän se on, että suorittaisi edes nykyisen työuran ja työiän hyväkuntoisena. Että siihen vaikuttaa tietysti elämäntavat ja varallisuuskin, että kaikilla ei ole välttämättä varaa syödä niin monipuolisesti ja se on yksi asia. Että saa monipuolisen ruokavalion, liikuntaa ja terveelliset elämäntavat, nukkuu hyvin, ei tarvitse stressata rahasta ja tämän tyyppisestä. Se on kuitenkin kokonaisuus, ettei siihen pelkästään yksi asia ole avaimena. Työsi oikeastaan kansanedustajana ja puoluemiehenä noin kovinkin on stressaavaa ja noin. Miten itse huolehdit kunnostasi? No mä oon intohimoinen jalkapalloilija, eli tuota aikana 6-7-vuotiaana sen aloitin ja lopetin vasta sitten, kun nämä yhteiskunnalliset niin kuin harrastetasolla vasta sitten, kun nämä yhteiskunnalliset riennot alkoi viemään aikaa. Ja sitten kun tulin eduskuntaan, siellä on aktiivinen jalkapallojoukko, niin aloitin uudelleen tämän harrastuksen. Että kerran viikossa jalkapalloa ja kerran kaksi viikossa jotain muuta salibändiä ja sitten myöskin jonkun verran käyn ihan lenkillä perinteistä hölkkää. No, koirien kanssa liikkumalla metsässä. Mulla on kaksi koiraa niiden kanssa ja sitten mulla on toi hevosharrastus. Eli siellä käyn sitten ratsastamassa aina silloin kun vaan pääsen. Että enemmän pitäisi liikkua, sen kyllä myönnän. Vielä tähän loppuun bonuskysymys. Miten pyöräilyä tulisi kehittää maassamme? No, pyöräilyssä on tärkeintä nämä pyöräilyreitit ja verkot. Ja esimerkiksi kaupungit ja kunnat, kun tekee yleiskaavaa, niin on tosi tärkeää, että niissä huomioidaan nimenomaan nämä kevyen liikenteen ja pyöräilyväylät. Ja se on kasvava liikuntamuoto ja sen takia niin sille pitäisi tarjota riittävän hyvät puitteet. Et se on tietysti yksi tekijä. Ja sitten tietysti kun tätä työmatkapuolta, sehän on yksi hyötyliikunnan muoto, joka on myöskin ollut jonkun verran kasvussa, niin sitä voitaisiin tietysti pohtia, että onko meillä riittävät porkkanat esimerkiksi siihen, että me eri tavoin yhteiskunnassa tuetaan nimenomaan siirtymistä paitsi joukkoliikenteeseen, niin myös sitten kevyen liikenteeseen, esimerkiksi pyörityömatkoilla. Tästähän on jonkun verran ihan hyviä kokeiluja esimerkkejä ollut työelämässä. No hyvä, pyörätiet pitää olla ja turvalliset reitit, niin se olisi jo yksi edistysaskel. Pyörihän saa onneksi käytettyä ja kohtuuhintaisiakin ja se on hyvä liikuntalaji ja sillä pääsee helposti myös asioille. Esimerkiksi tämmöisessä pienemmissä kaupungissa, missä nyt ollaan Tuusula ja mistä itsekin on hyvinkään, lasken nämä kuitenkin vähän tämmöisessä pienemmissä kaupungissa kuin Helsingin keskusta, niin täällä on hyvä päräyttää töihin pyörällä, jos asuu täällä tai on työpaikka täällä tai ylipäätään käydä kaupassa tai asioilla. Kiitos. Kiitos. Joo, kiitoksia. Kiitos paljon. Joo.